Terve! Kiitos jokaiselle, joka on täällä ollut seuraajana. Mulla kutsuu nyt pikkasen uudet tuulet. Pysyn kyllä myös tällä kanavalla. Ja mä tuun tänne äh, julkaisemaan silloin tällöin aina, kun mulla on semmoinen fiilis ja inspiraatio, niin kuin tähänkin asti. Äh, mutta perustin just uuden YouTube-kanavan nimeltä Sydänhalauluja viiva äänen hoivaa ja voimaa. Voi olla, että se nimi saattaa vielä muuttua, mutta joka tapauksessa sydämen halaulut on siinä teemana. Ää, niin sinne mä tuun jatkossa julkaisemaan mun lohdullisia toivoa tuovia lauluja ja aion ää, sit, sitä kanavaa kuvata jalustan kanssa, että ei ole sit niin paljon heilumisia ja muita. Eli vähän, vähän sen parempaa laatua pyrkiä tekemään teknisesti. Ja sinne teen tosiaan sydämelauluja Ja tälle kanavalle taas sitten varmaan yleisesti ihmittelen ihmisyyttä. Ja ää, tänne teen sitten ehkä muun teemoisia lauluja, niinku noita ää, lohdullisia lauluja. Eli tänne saatan sitten muita tunnelauluja tai muita tehdä. Ää, ja jos on jotain toiveita tämän kanavan suhteen, niin kuulen mielelläni, jos on joku teema vaikka, mistä toivoisit, että mä puhuisin tai tekisin videon, niin mielenkiinnolla otan kyllä toiveita vastaan ja teen sitten, jos ne mua inspiroi. Mutta tervetuloa sinne. Siellä on tuutulauluja, lohtulauluja, toivoa tulee tuovia lauluja sydämestä. Mahdollisesti tulee myös muiden tekemiä sydämen intuitiivisia lauluja myöhemmin. Katsotaan. Nähdään.